Joo, tuli tuossa mieleen, kun mä tein äsken tota, niin kauppoja tuossa. Mä myin torissa tota, niin, ihan kaukoputken, niin siinä oli taas... Taas tuli tuosta drone-hommasta. Ja kyllä ne kyselee koko aika tuosta. Niin moni tota, niin, ketä on ostanut tavaraa, niin kysyy tuosta drone-hommasta aina, että miten se niin kuin, toimii. Ja... Niin, kyllä sitä usein saa olla ainakin tuossa... Kyllä ihmisiä kiinnostaa toi homma. Vaikka se ei konkreettisesti näykään, mutta kyllä ihmisiä näyttää kiinnostavan toi drone-homma. Että... Niin kuin se sanoi toi yksi tyyppi tossa, ketä tehtiin kauppaa, niin sanoi, että kyllä se on 10 vuodessa, niin se on mennyt huiman harppauksen eteenpäin, niinhän se onkin. Mä muistan joskus niitä, niin nehän oli semmosia, sitten kun niitä alkoi saamaan, niin aika paljon niinku lelutroneja niinku oli silleen, että niitä sai helposti. Ja kaikki tommosia vähän niinku helikoptereita ja tämmösiä, niin Mäkin on aloittanut tommosen sähköhelikopterillahan, mä aikoinaan aloitin tän homman, että sehän oli tommonen sähköinen. Joskus verkkokaupastahan jonkun ihan himo iso kopteri, oliko 150 €. Mut sekin oli semmonen lelu, Pukinmäen pelloilla sitten lennätteli. Siitä se ajatus sitten lähti. RC-sähkökopterista droneen, niinhän se meni. Sillä tiellä ollaan edelleen. Niin se meni se homma. Nyt lähdetään hakemaan vähän totani kaupasta juomaa. Juomaa. Lähdetään hakemaan vähän kaupasta tosta iltajuomaa. Vähän energiaa. Nekään ne on mitään terveellisiä. En mä kyllä yleensä nykyään aika vähemmän juo mitään energiaa tai mitään. Enkä mä nyt ehkä taida. Mä ostan varmaan proteiinijuomaa. Tai jotain. Kyllä mä energiaa oon juonut, mutta se ei niinku kovin... Kyllä mä sitä kahvia, vaikka kahvista sanotaan, että kahvi ei ole terveellistä. Kyllä se energiajuoma on vielä niinku terveyttömän pää. Jos näin voi sanoa. Joo. Onhan kone aika matalalla. Nyt alkaa näkymään koneitakin. Kun ne laskeutuu. Tää ei nyt ole mikään kovin yleinen näkö, mutta toivottavasti toikin nyt normalisoituu toi homma, että siellä mennään tasapaino tommosella. Toi on aika hurjan näköinen. Yksi pyörä. Ja sitten jalat on niinku sen pyörän kummallakin puolella edessä takana. Toi on aika hurjan näköinen laite. Mutta en mä tiedä, ei toi ole niin paha kuin se toinen, missä niinku mennään rintamasuunta eteenpäin ja sit liikkeellä sitä niinku hallitaan. Se on aika paha. Se on todella paha. Se ei niinku, toi ei edes vielä niin paha toi. Toi on aika yksinkertainen toi. Se on vaikee. Se on vaikee systeemi. Siinä on semmoista vaikeutta sitten, että... Joo. Mutta kyllä se niinku ihmisiä kyllä kiinnostaa niinku, että se on... Aika jännä juttu, että kun... Tai itse koen silleen, että toi on niinku semmonen homma, että sitä niinku yleisesti se on aika pimennossa, että joskus siitä niinku höpötellään tämmöstä, mutta kyllä se niinku ainakin
ainakin kiinnostus on kova, että mä tiedän monella se on varmaan jäänyt siihen Phantomi, DJ Phantomi 3 ja 4, ne on jäänyt sit siihen se. Mut toki noissa paremmissa laitteissa hintakin pomppaa sitten aika korkealle, että se saa millään 500, 600 niinku Phantomia sai silloin kun mä ostin sen. Mulla oli standardi ja special editioni oli 3. 3 se vissi oli. Ja miettii, kun se on vissiin Phantom 1:stäkin lähtenyt sekin homma liikkeelle, niin silloin mä en oo vielä niinku mitään. Tiennyt koko hommasta silleen mitään, ehkä lukenut jostain, mutta ei mulla ollut mitään käsitystä siitä käyttämään. Niin tuohon hommaan joskus lähden mukaan. Sekin tuli ihan yllättäen. Yllättäen tuo homma. Sen tuli lähettyä mukaan. Se oli täys yllätys, mutta kyllä se on RC-sähköhelikopterista droneen. Niin se menee. Niin se menee ja sillä tiellä ollaan. Sillä tiellä ollaan edelleenkin. Ei muuta kuin oikein hyvää maanantai-illan jatkoa. Tää taitaa olla tälle päivälle jo 3. video. Uhuu, uhuu, 3 videoa päivässä. Mitä tää on? Se on just tätä, näin kuvia tunnelmia.